tehdäänpäs vielä tämmöinen pieni loppuillan lisävarusten asennus vähän keskeeräisessä autokatoksessa. Äh, Handshow-verkkokaupasta on saanut kaksi tämmöistä äh, lisävaloa autoon. Ja nämä kumpikin valaasee niin sanotusti sisätiloja. Eli tällä saahan takakonttiin lisää valoa ja tällä saahan sitten etukonttiin lisää valoa. Ja takakontin osaltahan tämä tilanne on Teslalla sanotaan, sanotaan, ehkä nyt vielä kohtuullinen, eli täällä on kontin luukussa yksi valo ja niin kauan kuin tämä nyt työntää tuolta kahdella kädellä tuonne tuota eteen, niin tästä nyt ihan kohtuuella tuonne kontti näkee. Näkee, että nytkin siellä ei ole lasten pakkausten roskia, mutta tuota, tämä voisi olla paljon parempikin. Ja sanotaan, että niinku ongelmahan on tietysti se, että tässäkään asennossa niin tuonne etu, Osaankonttia ei oikein näe ja tosiaan jos tätä ei työnnä eteen, niin nythän tänne ei näe käytännössä niin kuin oikein yhtään valoa. No toki tuo kamerassa oleva valo nyt tällä hetkellä sinne pikkusen valaisee. Mutta tuota, tällä paketilla siihen pitäisi sitten tulla pikkusen helpotusta ja täytyy sanoa, että en ole nyt kattonut yhtään, että minkälainen asennushomma tässä on etukäteen, koska tuota sen verran katsoin, että suhteellisen yksinkertainen tuote. Eli näyttäisi siltä, että tulee tuohon tuota, tupakasytkään kiinni tuonne takakulumaan. Ja no sinänsä tietysti jossain kesällä, jos käyttää tuota, noita jääkaappeja, niin tietysti tuonne tupakasytyttimeen tulee sitten jääkaappi kiinni, mutta yleensä kesällä ei tarvitse takakontiilin valaistua, valaisua sitten niin paljon, niin ei ottaisi niinkään väliksi. Ja sitten tässä oli semmoinen ää, manuaalinen katkaisija, jolla sen voi pistää päälle ilmeisesti. Niin kun tästä on varmaan kaksi eri versioa. Toisessa on ilmeisesti manuaalinen katkaisija tuossa tupakasytkässä. Mutta sitten tässä on sellainen, että tota, tuo magneetti asennetaan tuohon takakontin luukkuun ja se sillä sitten tunnistaa, että milloin tuota luukku on auki ja silloin syttyy. Lähdetäänpä katsomaan, miten se käytännössä tapahtuu. Ja tuota, tämä on sinänsä niin varsin fiksu tämä itse niin valo, eli tähän tulee tuota, tähän tiivisteen sisäpuolelle, jolloin sitä ei tarvitse niinku käytännössä mitenkään liimailla, kiinnittää, mitään kikkailla, vaan se ihan näppärästi sitten tuonne tiivisteen väliin vaan pujotetaan. Pientä sorminäppäryyttä vaatii, mutta tuota sinne se menee. Ja Itse asiassa se menee aika hyvin tuonne piiloon, että ei tuosta varmaan edes jälkikäteen äkkinäinen niin tajua, että sinne on joku Lisää lisäjuttu laitettu, että ei tuo niinku näytä mitenkään semmoiselta tein itse säästin tyyppiseltä asennukselta, vaikka se nyt tietysti sellainen oikeasti onkin. Eli siinä missä välillä on menty näissä asennuksissa vähän semmoiseen semmoiseen vaikeustasoon, missä tuota käytännössä täytyy melkein ammattilaisen apuun turvautua perus, Autoilija, niin tämä nyt toistaiseksi näyttää semmoiselta, mikä kyllä pitäisi onnistua suurin piirtein keneltä tahansa. Joo, valon on paikallaan, ja valon määrä on kyllä ihan kirjaimellisesti moninkertaistunut. Eikä tosiaan niin kuin hirveästi tuo itse väkkyrä tuosta, tai no, niin kuin, toi se valaisin ei hirveästi näy tässä nyt tietysti jää tämä piuha, minkä sitten voi täältä vähän pyöritellä Käytännössä tuota jos sen kääntää ollen päin esimerkiksi, niin se on vähän tuossa piilossa. Katsotaan mihin se pitää sitä magneetti laittaa tuohon. Joo, Eikä se pitäisi saada tuohon kohti nyt jollain taikatempulla merkattu. Eli tuohon mistä tuo kaapeli lähtee. Pitäisi saada tämä sitten vastineeksi niin tuota, tuonne kontin puolelle. Tämä tehdään tässä semmoisen pienen taktisen, että menen tuonne konttiin itse ja katson, että miten se asettuu tuohon. Jos olisi vähän pienempi, niin olisi tämä tietysti helpompaa. Mutta se nyt oikein pysty pienemmäksikään muuttumaan. Aha. Autossahan ei nykyään tule täältä tupakasytkästä virtaa, jos ei camp mode päällä, niin kun löin takakontin luku kiinni, niin tota, camp -mode ei ollut päällä, niin tästä loppu virta. Tämä meni aika pimeäksi tämä kontti, mutta onneksi tuin löytämään vielä puhelimen taskusta, että sain tuota Mä jotenkin noin sen näki, että tuolta näkyy tuo saumani tuohon kohti ja tuonne ihan yläreunaan. Ei ihan täydellinen ole tämä tapa merkata, että ehkä olisi ihan kiva, jos tähän olisi vaikka joku templaatti tuolla laitteen mukana, että mihin kohti tämä magneetti pitäisi saada. Näistä loppu vähän aikaa sitten akku, mutta toivotaan, että se ei särkynyt tuossa sitten myös. Katsotaan sitten, sammuuko se. Presenttiä ylempänä saisi olla. Nyt se sammui ihan niinku kuuluukin. En to niinku loppujen lopuksi mikään kummonen on asentaa, kun sattuu se oikein kohan löytämään, mutta tuota, olisi tietysti ihan joku hieno juttu, kun olisivat jonkun templaatin keksinyt, millä saisivat tuon asennuskohdan selvennettyä. Eli tuossa näkyy nyt tämä magneetti, mikä on vaan löyty teipillä kiinni ja se kun sitten on riittävän lähellä tuota, tuota kohtaa, niin tämä sammuu. Sanoisin, että lisää kyllä tämän takakontin valaistusta suunnilleen. Todellakin paljon. Eli tota, nyt kun täällä asti on näitä tätä valaisinta, niin vaikka tämä verho on paikallaan ja vaikka minulla ei tuo kuvausvalo olisi päällä, niin tänne kyllä näkee paljon paremmin tänne takakonttiin. Toinen lisävalaisua kaipava kohde on tämä etukontti, jossa on tässä etureunassa yksi ainoa valaisin mutta kuten huomaatte esimerkiksi minulle, kun siinä on tämmöinen tavaralaukku, niin tämä valohan täältä kokonaan piilossa, eikä sitä oikein edes näe tuolta. Eli toki jos tämä kontti on tyhjä, niin nyt tehdään se niin kuin ihan kivasti valaisee, mutta harvoin sitä nyt tyhjänä käytetään. Ja toisaalta jos se on tyhjä, niin ei sinne yleensä tarvitse nähäkään. Että sinänsä vähän erikoista laittaa näin alas tämä, tämä tuota, valaisin, tässä on muuten semmoinen hauska yksityiskohta, että tämä valaisin myös aukaisee tämän etukontin. Eli jos huomaat joskus olevasi täällä etukontissa lukossa, niin tästä lapista kun painaa, niin saa etukontti auki. No mutta tänne on tännäköinen paketti tullut. Pitäisi olla vastaava valaisin etukonttiin. Tässä on vähän enemmän ilmeisesti asennettavaa. Eli tuota, vastaava tällainen tiivisten nauhan väliin tuleva ledi sitten on jonkunlainen johtosarjan tekele. Ja sitten on asennusohje, josta itse asiassa on QR-koodi asennusohjeeseen. Täytyy sanoa, että Hanson sivuja, mitä kattelin, niin siellä tuntuu olevan aika lailla kaikkiin tuotteisiin. Heidän nettisivuilla asennusohjeet, mikä on kyllä selkeä parannus näihin joihinkin muihin verkkokauppoihin, jossa tuntuu, että ohjeita ei joko ole tai jos on, niin ne on vähintään sitten enempi niin kuin haitaksi kuin, kuin, hyödyksi. Eli tuota, nauha tulee taas tiivisteen väliin, mikä nyt ei tietysti yllättänyt. Sitten tosiaan tuonne etukontin valoon katkaisijan väliin tulee tuo johtosarja. Ja tämä on aika mielenkiintoinen. Täällä on tuota, laittamaan tuonne etukontin lukoon pultin alle. Mutta tässä itse tuli mukana tämmöinen, että tähän on teipattu magneetti. Ja tietysti tuommoinen ledinauha syö sen verran vähän virtaa, että se on ilmeisesti ajateltu, että sitä ei tarvitse edes mihinkään ruuvialle laittaa. Että se riittää, että tuommoisen magneetin laittaa, mikä sitten johonkin maalaamattomaan pintaan näppärästi sen saisi maadotettua. Otetaan sille, että otetaan tämä luukku täältä pois. Pointtihan tässä varmasti on se, että otetaan täältä tämä pistoke irti. Vähän taas pakkas keliä, niin nämä tämmöiset muovit on vähän jäykkiä, mutta se nyt lähti ehjänä irti. Noin on tehty siihen tämmöinen rosvoliitos. Ja sitten, mihinkähän se on ajatellut tämän maadotuksen. Tarvitsisi varmasti olla jonkunlaista maalaamatonta pintaa. Tuossahan siinä olisi oven lukossa nätisti tuommoinen. Olisikohan se tuosta toimii? Kello. Kyllä se siitä mahdottuu riittävästi, että tämänkin saa, saa kytkettyä. Aika mielenkiintoinen keksintä. Mutta sen verran tuo valo, että jos laittaa silmiä kohti, niin ei näe mitään. Eli tämä sitten kansat tänne tiivisten väliin. Tässähän kävi sillä tavalla, että tämä valo itse asiassa särky ja laitoi sitten valmistajalle viestiä, että tämä valo puolesta välistä meni pimeäksi, vaikka en sitä mielestäni mitenkään murjomalla paikalle laittanut. Ja niin kuin näkyy, niin vähän niin kuin heiluttelemalla niin se vilkahteli, vilkahteli aina päälle, mutta en löytänyt sellaista asentoa, missä se olisi jäänyt kokonaan palaamaan. No valmistaja tietysti sitten vastasi, että he laittaa totta kai uuden tulemaan, että siinä on saumasta ilmeisesti mennyt rikki tuo ledi. Ja minä nyt sitten siihen vastasin itse, että ei tarvi laittaa, että minä aukasen sen ja leikkasin sen veitellä auki ja tinasin sinne sitten tuo sauma, rikkoutuneen saumakohda yli pari ohkasta sähköjohtoa, että sain sen palaamaan. Ja tätä ei tietysti normaali ostajan kannata tehdä, vaan pyytää sitten uue, jos se menee tällä tavalla rikkin ja he olisi sellaisen toimittanut, mutta itse nyt laittoisin sinne tinaamalla liitokset, ettei tarvi otella viikkoa, että sieltä tulee taas uusi valotilalla. Mutta myyjälle propsit siitä, että hienosti olisi toiminut asiakaspalvelu ainakin tässä tilanteessa, kun valo meni rikki. Nyt on saatu tämä etukontin valokin laitettu ja täytyy sanoa, että onhan tässä nyt huomattavan paljon mukavampi täältä jotain tavaroita ottaa, kun tämä, oikeasti, tämä koko kontti on nyt niin kuin hienosti valaistu. Ei ole kyllä kovin kalliita verusteita ja sanotaan, että käytettävyys lisääntyy aika merkittävästi, jos meinaa talvella näitä etuja takakontteja käyttää. Ja jos ei meinaa käyttää, niin kannattaa ehkä ostaa joku pienempi auto, jossa ei niitä tarpeettomasti sitten ole. Tästä etureunasta nyt vain jää tuohon luukun väliin tuo piuha. Ja tuolla on sitten se magneetilla se tota, kiinni yhden tota, etu tuon lukon niitin päässä, eli se pitää vaan laittaa semmoisen kohti, missä ei maalia. Ja sen jälkeen vaan tuonne tiivisteen alle taas tuo systeemin pujotus. Ja tässä oli itse asiassa sellainen, että tuo ledinauha on aavistuksen liian pitkä, tai ainakin minulla se oli, ja niinpä sieltä sen takaa pitää sitten katsoa sopiva kohta, mistä sen voi lyhentää. Eli tuota, se leikataan sitten poikki ja laitetaan sitten paikalle. Ja sitä ei voi leikata ihan mistä sattuu, vaan se pitää leikata oikeasta kohti. Tällaiset helpot se itse asennukset tällä kertaa. Ja tosiaan tämän video on tuotettu kaupallisessa yhteistyössä Hanson kanssa, josta löytyy näitä Tesla-tarvikkeita ja sanotaan, että vaikuttaa ehkä pikkusen pykälää laadukkaammalta kuin jotkut toiset tarvikekaupat. Joskin isolta osinhan ne on samoja tuotteita kaikissa. Ja se on menossa nyt Black Friday-alennukset, eli koodilla Teemu T saa 25 pinnaa alennusta taitaa olla tämän kuun loppuun asti, eli nyt saman kun menee ostamaan, niin saa vielä ihan mukava alennuksen esimerkiksi näistä valoista. Ja paljon muutakinhan sieltä löytyy. Jos tykkäsit, niin paina peukkua, ja jos tämmöiset Tesla-aiheiset videot kiinnostaa jatkossakin, niin laita kanava tilaukseen. Nähdään taas jollain toisella videolla. Moro!